Sipe, kuule, mä haluaisin kertoa sulle yhden jutun. Ja se on se, että mä annan valtavasti arvoa sille, että sä oot mukana tässä. Mä alun perin olin niin positiivisesti yllättynyt voi olla, kun mä kuulin. Ja se on mulle iso juttu. Tää on mulle iso juttu, että kuulen noi sanat sinun suustasi. Että kiitos kovasti. Tässä kun on tarkemmin nyt seurannut sua ja taustaa, niin ihailuni määrä vaan kasvaa. Vaikka mä joudun myöntämään, että musiikissa mä oon aika heikko. Mulla on sellainen pikku puute, että mä en erota sävelkorkeuksia. Mä kuuntelen kyllä mielelläni. Mutta tuohan kertoo vaan sun laaja-alaisuudesta, että vaikka et kuulu sinänsä orkesterin kohderyhmään, niin pystyt silti antamaan arvoa, mitä on tehty. Että kiitos kovasti. Joo, totta kai kaikki semmoinen työ, jota tehdään sydämellä niin sanotusti omistautuen, niin silloin sitä jälkeä tulee ja se vaatii tietyn määrän jopa rakkautta siihen hommaan, mutta ennen kaikkea kyky pistää itseensä kokonaan peliin. Näin varmaan olette tekin aloittaneet sen. Minkä ikä sitten muuten oli? No mä olin 13, kun aloitettiin ja harrastuksena lähtenyt homma muuttui työksi ja sen jälkeen elämäntavaksi ja sillä tiellä ollaan. Ja jotenkin mä oon aistinut sinun toiminnassa myös sen, että nimenomaan se omistautuminen on sulle yksi tärkeimpiä teemoja. Ja senpä takia tiedän, jos olisit presidentti, pistäisit aina kansakunnan itsesi edelle. Ja se on mulla yksi tärkein argumentti, miksi olen sinua aina äänestänyt. Oi kiitos. Kiitos kovasti.